No morjesta. Hyvä kun jäitte oottele tänne saunan puolelle seuraavaa videoa, niin mä aloitan saunan lämmityksellä ja lähdetään sen jälkeen tsiikaa tosiaan sitä projektia tarkemmin, niin mä levittelen ne tohon pressulle ja katsotaan mitä kaikkea sieltä sit löytyy ja käydään vähän läpi mitä mun visiot on, niin nähdään kohta tuolla torpan luona. Muistui mieleen tossa, että piti ekan videon loppuun laittaa niitä edellisiä juttuja, mitä on touhunut, niin en mä laita niitä. Laitetaan ne joku oma juttu joskus myöhemmälti. Tultiin tänne. Aina tuo räkä rupeaa valumaan, kun rupeaa tulemaan tänne pihatiloihin. No, mulla on ollut viikon flunssaakin. Mutta täällä on tosiaan nyt vähän järkkäilty näitä paikkoja. Niin ruvetaan katselemaan, että mitä täältä löytyy nyt näitä osia ja muuta. Niin, näyttäisi olevan aika kivasti aseteltuna tänne ton paremman puoliskon toimesta. Niin katsotaan mitä täällä on. Mä en oo ite itse asiassa kaikki osia edes nähnytkään kunnolla enkä pitkään aikaa. Niin ruvetaan käymään läpi. Niin katsotaan samalla vähän missä kunnossa näitä olisi. Niin. Ei muuta kuin romujen pariin. Siinä näyttäisi oleva ilman putsari. Ja ihan. No, on siellä se suodatinki. Tää on varmaan ihan ok. Tää on varmaan toi musta on toi orkkisvääri. Täähän näyttää tämmöset hyvät pipalta. Tästä voi tehdä pipa itselleen myöhempään käyttöön varten. Ei muuta kuin remmit tohon noin ja hattupää. Menee myös ruotsalaisena kypäränä. Nyt näyttäisi olla tupla jäähärit. Just niin, jäähärit. Sovitaan semmoiselta. Niin näyttäisi olla tuplat. Siinä on tosiaan jonkunnäköinen paksu anakonda. Oletettavasti jonkunnäköinen pakoputki. Ja siihen on laitettu nyt sitten näyttäisi oleva ihan käyvän näköinen ehjä etujarru. Hetkinen. Jees. Uudet palat mä tietenkin laitan. Mä laitan aina kaikista laitteista, mitä mulla on vanhempia ollut, autot ja muut, niin mä vaihan aina kaikki palat ja muuta. Ja noista vanhoista maastureista, niin mä tein aina jarrurumput ja muut, niin pistin uusiksi. En mä luota, jarrut on jarruja, niin ne on kuitenkin, niillä on yksi ainoa tehtävä, niin se on hemmetin kiva, että ne toimii silloin, kun niitä tarvitaan. Siinä näyttäisi olla yksi pumppa. Ihan ok, mä puran siis nää kaikki ja käyn kaikki läpi sitten, että tämänkin mä meinaan sit ottaa auki ja huoltaa ihan täysin. Ja värihän näistä tulee vaihtuu varmaan kaikista osista. Mä luulen, että mä en jätä mitään osia orkkis tai niinku tohon niin sanotusti maalaamattomaksi tai tehtaan väreihin. Et katsotaan nyt miten menee ja jos on vaurioit jossain letkussa ja vaijereissa, niin kyllä mä katon kaikki sit kuntoon mitä vaan mahdollista. Et mä ajattelin, että tuokin maalataan sit. Kahvat mä jätän alumiiniksi väriseksi, niin se ei välttämättä kauhean hyvin pysy. Mut kiva katsoa tämmöstä ehjää. Mä olen näitä katkonut muitten mopoista vahingossa. Siinä näyttäisi oleva takapäähän. Jep, ja niin kuin näkyy, niin ei ole ihan tasainen kuluma. Toisesta taitaa puuttuukin jo osa. Hankala, kun ei sitä omaa kimpalia käytössä, niin siitä oli akku loppu, kun siinä on 2 käyttäjää. Niin
ei enää huomata vuorotellen latailla sitä täyteen, niin menee sitten tänne käsivarahommina, mutta ei sille vaan mitään. Semmosta se on. Ehkä joskus myöhemmin. Tää on varmaan Tobleronen muotti. Fiksummat kertoo mulle heti, että mikä tää olikaan. Mä en tosiaan näitä kauheasti tunne näitä tämmösiä. Täällä on putsillinen osio. En tiedä. Koneen osiahan se on täys ja nämä näyttää siltä, että kaikki saa kyllä käydä läpi ihan kunnolla ja putsata ja pestä. Ehkä joku hoonaus sitten. Äkkiä katsottuna, niin tässä valaistuksessa näyttää ihan ehjältä, että ei ne olisi murtumia. Se ei ole välttämättä kauhean hyvä. Siellä on joku kateosa. Näyttäisi oleva korjattu. On se halkikin vielä. Mutta korjataan, maalataan. On vaan noin muoviosien maalaaminen aina vähän semmonen ongelmallinen, kun niissä ei tahdo pysyä ihan kaikki värit, että mun pitää sit katsoa, että löytyisi halpa hyvä maali. Koska tää tehdään nyt vähän budjetilla. Tää ensimmäinen, ja jos tää onnistuu ja mä innostun näistä, niin mikäs siinä sittenhän mä voin näitä värkkäillä enemmänkin. Täällä on osia, nippeli ja nappeli, että pitää levittää joillekin pöydälle tarkemminkin. Käydä läpi, että mitä näissä oikeesti on. Tää on letku. Sen mä tunnen. Sellainen letku. Täällä on joku paperi, ei katsota, en tiedä mikä se on. Ei ruveta sitä ihmettelemään. Sitten on toi runko itsessään. Tää näyttää vaan. Siis tämän mä oon joskus katellutkin, niin pahoittelut tuosta äänestä. Vähän häviää ääni välillä, mutta tämähän on vaan siis likainen. Ja ihan hullu idea oli jossain vaiheessa. Mä kattelin mun vanhoja muistiinpanoja. Mä olin ajatellut, että mä kiillotan tän ihan täysin kiiltäväksi. Mut nyt kun rupeaa kattoo tätä, niin on se vähän jumppaa sit, jos semmoista rupeaa tekemään. Tää on ihan ehjä runko. Kunnon pesu vaan. Kunnon myrkyillä ja kyllä se siitä sitten, ja tonhan mä puran toston jouspaketin ja laitan kans sen sitten putsata ja puunata. Ja nyt jousia mä en rupea, ne on todennäköisesti ihan ok kunnossa, mutta muuten purkaa ja katsoo, että kaikki toimii. Ja takaratas näyttää siltä, että onko tullut jo haine evälle. Vähän huonosti näkyy, no on siinä hain evän muotoa. Ja on piikitkin vähän niinku kadonnut, niin uusiksi vaan. Rengas on kyllä ihan meikäläisen silmiin niin kulahtanut, että en jätä sitäkään. Levyt. Ehkä se on parempi vaan, että kerrallaan kuntoon ei tarvii ihmetellä. No, nämä pinnahommat on semmosia, mikä kiinnostaisi opetella tekemään jossain vaiheessa. Että miten nuo pinnat tehdään, tai siis ei pinnoja tehdä, vaan miten se laitetaan ja kiristetään oikeuppisesti. Se on ihan mielenkiintoinen homma. Kans opetella tekemään, niin eikä se kun opettelee, mutta toi nyt näyttää siltä, että ei sitä tarvii rupea purkamaan pinnoi. Siinä näyttäisi olla vielä satula. Jonkun näköinen pieni reikä sinne on ilmestynyt, mutta mitäs sitten? Ja CR-hän tossa lukee tossa. Muuten se on ihan siisti ehjä, mutta värimaailma on väärä, niin katsotaan mitä mä sen kanssa teet. Jos osasin ja voisin ja pystyisin, niin verhoilisin itse kokonaan uusista kankaanpaloista. Tai siis nahasta. Vähän tämmöstä
esteratsastusta. Siinä on taas yksi kate. Jaa, ihan ehjät. Täällä montaa rikkinäistä taida olla. Ei, tää on ihan ehjät. Näkee heti, että käytössä on ollut, kun on niin mustat ja hiakkaset. Kunnon pesu. Tai savea toi näyttää enemmän olevan. Tätä on vähän oikeasti ajettu niin kuin kuuluukin, ettei ole mitään asfalttirinkiä vedetty. On käyty jossain muuallakin kuin asfaltilla. Aika jes kuntoinen. Mikä toi? On niin kuin prikka jäänyt jumiin tohon, että noin muut on vähän sitten. Mut se on positiivista, että nää on ehjiä. Nää muoviosat, ettei niitä tarvii rupea hieroa. Nyt tässä on takalokari. Mallia. Kuranen. Mut ehjä. Likahan ei haittaa mitään, se on aina positiivinen. Että on vähän likaa, niin tietää, että sillä on jotain muutakin tehty kuin pidetty saaressa mummon käytössä. Tankki, jossa on siellä, kun haiseekin oikein voimakkaasti. On siellä varmaan 0,5 litraa. Mutta en mä tämmösiä, mitkä jää piiloon, niin en mä näitä rupea sen enempää maalailemaan, että ne jää sitten just sen näköisessä. Tai siis putsaan ne ekalla kerralla tietenkin kaikki. Katsotaan sit mitä sen kanssa tekee, mutta mä luulen, että se jää piiloon, niin mä sitä rupean maalaamaan eikä noissa tankeissa, niin oho, aika syvä. Mutta se ei oo puhki, se on vaan ottanut osumaan joskus jostain, mutta se on ihan kunnollinen jälki. Miten mä jätetään tämmöset niin kuin elämän aikana tulleet arvet pitää näkyä. Niin mä oon sitä mieltä, että tommoset arvet, niin ne saa jäädä näkyviin. Et ei niitä ruveta piilottelemaan. Se ei ole niin kuin meikäläisen tyyli, että piilotetaan. Osahan tekee isot piilotukset, se on heidän juttunsa. Mun juttu ei oo. Että ainoastaan semmonen, että jos tuossa olisi iso reikä, että jos toi olisi läpi tosta niin sittenhän tää pitäisi korjata. Mutta emme muuten ruveta sitä kyllä korjailemaan. Nyt tuli tuo valokin päälle tohon, niin näkee, niin kyllä se aikamoinen on. Oho, pitkä kynsi. Pitääpä leikata tänään. Tää on vissiin tarra vaan. Tai siis on se tarra, mutta no tosta se näkee. Se on ihan tarra. Lämmöllä se lähtee. No, lähtee se vissiin näinkin. Joo, kyllä se lähtee ihan. Revitään pois. Mä en tiedä, onko siinä ollut joku idea, että siinä on toi tarra. Että onko siinä joku, että siihen ei hinkuta joku osa. En tiedä. Semmonen jo. Keula tästä puuttuu. Se on tuo toisessa varastossa. Sitä ei ruvettu nyt kaivamaan. Sieltä toisesta varastossa nyt tähän hätään, mutta palataan senkin pariin, että se on sama homma, että se käydään vaan läpi. Pientä ruskeita pistettä. Se on sit mitä on. Sillä ei ole väliä, tähän on alumiini, niin tommonen alumiini harvemmin ruostuu, niin se on jotain muuta. Tai sit jostain raudasta se on hinkuttanut tuon tommoista pientä pistettä ajan myötä. Voi haittaa, ja tuotakin on näyttäisi olevan ihan ehjä kaikki. Tuohon tekis meidän aina tökätä kieli tommosen marjapuuron näköiseen juttuun. Se ei välttämättä ole ihan kauhean herkku. Käveltiinköhän me tämä ohi tyytyväisenä äsken? Taidettiin me kävellä. Siinä näyttäisi olevan joku pikkainen motti. Sekin on ihan... mulla on nyt joku painuu tonne pakaran päälle.
istuin päälle. Tää on ihan suorat ja siistit ja näyttää muutenkin ihan hyväkuntoiselta. Eikä näissä klappeja tunnu missään. Oho. Tuo on nyt vähän heiluukin, mutta se saakin heilua. No, yksikätisenä teki hankalaa. Oho. Pahoittelut sormesta se aina välillä. Oho. On se jotain joskus tapahtunut. Täällä on tällainen oikein kunnollinen knööli lisätty. Onkohan se haljennut tuolta jostain? Mä tiedän, pitäisikö tommoista niinku... Onko siinä väliä, että se jää tällaiseksi röpölöiseksi vai pitääkö tätä niinku hinkuttaa suorahiomaa koneen sit vähän niinku siistimmäksi tommosen alkuperäisen maan näköiseksi. Hetkinen. Onks tuolla joku reikä jäljellä? Onks tuonne porattu reikä? On siellä pieni reikä. Ei mitään, mä otan auki se joka tapauksessa, kun mä käyn nää kaikki läpi. Vaihan värin kyllä tähän, mä en tätä mustaksi jätä. Mä keksin jonkun sit. Toivottavasti joku tosi kiva väri, mikä pistää silmään. Pahoittelut tosta sormesta. Se aina välillä ilmestyy. Mutta ei siinä. Sellainen mottiloinen. Jaha. Tuolta puolelta vielä. Joo. Sen näköinen toiselta puolelta. Niin se, kun se aukaisee, niin näkee paremmin mitä se on syönyt. Mut semmonen. Jes, ja siinä on Gasar. Vähän huono toi yhdellä kädellä kokeilla liikkuuko sitä mikään. Käännetään toista päin, niin näkee toi, että kuka hän on. Hän on sellainen tekstin Mikuni jossain. No se ihan lukeekin. Mutta tämänkin mä kurkkaan sisälle. Mitä se on syönyt ja mitä sille kuuluu. Jees. Oho. Hupsan. Joo. Siinä oli ne osat tästä vehkeestä ja jossain vaiheessa sitten ruvetaan enemmän puunaa ja purkaa, että se on sitten seuraavalla kerralla, niin alkaa sitten jo oikea työ. Nyt nämä on kaivettu täältä esiin ja katsotaan sitten, mitä toi tapahtuu tämän kanssa. Mä luulen, että mä aloitan hemmetinmoisen tiskaamisella. Koska mä en halua sotkea mun sormia, se on hyvin ällöttävää. Tai no, joo, kumihanskat käteen. Suojalasit mulla on aina päässä, koska mä hajotin mun siviililasit. Niin nythän on hyvä mennä näiden työlasien kanssa. Semmonen operaatio tulossa. Katsotaan sitten miltä se näyttää pikkuhiljaa kun tehdään tai teen. Ja kun etenee toi homma, niin se ei muuta kuin sitten seuraavaksi. Mä lähden sinne saunaan. Kiitos ja nähdään saunassa. Se olisi jakso siinä, niin ei muuta kuin saunan tunnelmaa taas ja seuraavassa jaksossa katsotaankin, että alkaa sitten ihan oikeasti sillä rungon purkamisella ynnä muuta, niin nyt kun on katseltu mitä osia on ja saa nähdä mitä kaikkea puuttuu, kun vielä tuosta ihmettelee ja niputtelee niitä tarvikkeita, niin, mutta nyt taas saunan ääreen. Kiitos näkemiin.